Welcome to this light language transmission through myself, Lia. I invite you to close your eyes. Take a nice, deep, slow breath in. Exhale. Another deep, slow, cleansing breath in. And exhale, relaxing deeper into your being. On your next inhale, drop into your heart, into the portal of your multidimensionality and the truth of who you are, of your being. Connect with your soul, your master self, your high self. Another deep breath in. Breathe out. Deep breath in through your heart center, opening it to the cosmic heart of all that is. Feel yourself aligning. The rhythm to the beat of the universal heart, the creator's heart. Yourself being centered and fully present to receive. Lokra hello semano kerota mehetele lokana suka yurukana matura hesene kara amatura hesa yokro ulana tira henne syra moko hokatu hesa elokro unusukuru utulu uma yoruka hesi. Yekru mekru ke tuna hissu hassa. Yekra ollu kru yttene mättele hettyra hinne kru yttu kussu. Yekassa katena lömmä nytele hillu nyttyru kussu. Yokru kula hemmä se iinna keressään mä tyyna nänä tekri. Yelu hommä teker ette kassa. Yekonu kutyru ymmä tyyrikissi. Jokro o majune nässi jalumme helleker ettyttänä. Jokkon mä ellö hyssä, hässikra ellö mettäänä katsukata. Jummäälä nottel ellö ommu, ja kusukora amma kyrö hässi tila nettyriissä. Ja ke hässele henna, hässäkereta, hässäkeräkä keellä nömmä tyyry ytsy. Tyke mälu lunna kirikussu ja lyra hissy kaaru kamatulu nu. Ja nu makara umma nöttele hella kere suka. He krunnu me tyyri hissy krunna den tyyri hissy kamatele luika hässä tänen etile juka. He kamalu össu halleluja lele ja hellele ja ilei lanna matta ko ai ei juka makku kaikkele tyyri sinna. Ammele hinnikka ummatu. Hekare essu tulu unnuku tulu esi ammati riissa. Ole kalamattuna kattula hekare kattele hesi kammo jorkettia. Hasso kalamattulu hinnakene määttele hitti riikka tilena nänä tyyriikka. Samo tyyra hiskarana nuna tyyri tekriinnu syykkä uukee saattena. Lähkere ölön mäkere hyssy. Hasso yhde ikku maattu ruukaa. Jelun mäne lullu nuttu kusse, ikkattu karettale, tyrykkät kirkinnä, sikamat tuttili hissu katteella. Hakko sootulu mää, hessy rahissata. Hykri illan ukuru suttuma kettele nuttu kreita. Joo, sikamat lunna karakko tykrike selämättä, jessä kreikki tylu nuttu krukat, ele juukamassu jälle tyrkässä. Jekka tullu ommaa. Jokaro ettele ettele ka tyyra ka sinä mä tyyka juohu kere inne keisi hekassa. No mukuro kuttulu hessi krinna juokuro seka mä ty. Hä kutsu ja mako hakka kattelu hytty syyri kehy. Hä kettölä mä tura sikka mukorelle syyrenä nyyri isita. Äkke lukasso juorkere iu manna tällä tuu. Ayuro, eka, tona makasetta kattaa.
Jora anna tyrkyd ennasso, läkere inna sika hulla humma sate kuussa sata. Läkere allokor essa, jälle nature, ajira te kurata. Kanusoto, herra esse teele heikar ikka. Hasaka maketyr hynna si, hasira esa kanu. Hela kero ukara hessi jare ti, hamatöna kassi oloka. Kore kialo sina mettyni kessa, hekuru ytty syty, hon muule eittäne kessa lovisi. Jukkare etyri kessa, tinna etyryk, eläkere kätte. Hassi jorkema tyra, lorokomu sunnutu, jira syre esymi, Esure isure tiruma, mekkula tu hasiassa satanime tu, hakkunu tyra anniare esi, korkriola korakky talu kesi, tohmanu kattulo kutela esa. Tamma kur tyra ei, joro nöteru ysi rikki tila ei jo muuta, attu. No matula hessa. Ke sial kere innu tuma kie hessele tyra. No makere hessa tene kitta essa hoju maku. Te kere issu taissa. Jo tälle hetytyssä. Jo kere kattelena nänny myhre heissa. Nu myhre heiku assa. Kyrkettele maju. Tolu kosoko tymme tiira. Kerkku suttu, hallo mallatu. Älä kuhaka, sokker hukka teet kriitta. Hektymiri issu, muu kerikasata. Kosoko tua, hälle tyyrä massukasata. Ettir ikkassa, tyrkili inna, suraikana kesateita. Thank you. Blessings.